9-2 taululla kisapuistossa. Tiukka peli. Ensi kommentit kapteeni. No, meillä oli vähän vaikeasta lähtökohdasta lähti tämä peli. Meillä toinen puoli, kun pelattiin kahdella vaihtomiehellä. Niin vähän ehkä loppui jalat ja alku oli vaikeeta, että se ensimmäinen 50 minuuttia. Oikeastaan meni jo siinä sellainen niin kuin tuloksellisesti tiukka peli. Veitere pääsi aika äkkiä tekemään ehkä 3-0 ja että se oli näin, mutta te olette pelannut tiukkoja otteluita kauden aikana. Tämä ratkesi nyt aikaisin vaiheessa, mutta miten muuten kausi, kuinka luonnehdit Botnian tilannetta? No, vain muutokset, valmentaja ja valimateriaalissa taas nuorempaa kaveria, niin vähän semmoinen pelitapa on vielä yhteinen tekeminen on vähän hukassa. Että kyllä siellä niinku hetkellisiä sellaisia hyviä hetkiä on, että saattaa olla muutama hyvä hyökkäys tai puolustukseen lähtee, mutta on se aika vaikeeta vielä. Nähdään niin kuitenkin, että kausi on sillä lailla kesken, te haette paikkaa sinne 8 joukkoon ja näin mennään. No. Kotijoukkue, onneksi olkoon voitosta, Valtteri, hauskaa. Miten itse kuvailet tätä peliä? Pelaat siinä alempana keskikenttänä, torppaat hyökkäyksiä, käynnistät hyökkäyksiä. Miten itse näet, miten peli meni? No sanotaan, että niin kuin oli puhetta, niin alkuun saatiin 3 maalia, niin kyllä se niin kuin helpotti meidän tekemistä, että pääsääntöisesti hyvä ottelu. Tietysti oli jotakin vaiheita, olikohan peli 5-0 vai mitä oli, niin sitten oli ja se vähän rupesi menemään, että niin kuin ei oikein jaksettu enää puolustaa ja hyökättiin 5-6 jätkellä ja pitäisi vaan pitää se malttisin homma. Kyllä, kyllä. Vähän lupailtiin kovempaa sadetta, ehkä tämä keli antoi odottaa jotain, että lyötäisi pitkään. Botnia hieman ehkä yritti sitä jossain vaiheessa, mutta miten itse näet pelaajana, kuinka keliolosuhteet tänään? No ei mitään radikaalia. Tietysti pallo rupesi pomppimaan molemmin puoliaikojen puolen tunnin kohdalla, niin ei hirveästi enää hienouksia nähty tai saatiin alaspäin kääntymisiä. Aika suoraviivasta se piti, varsinkin loppupuoliskon pelaa. Mut nyt molemmat Juri ja Vallu, nyt lähdetään viettämään vähän joulua ja sitten Tapanina uudestaan. Teillä on tietysti HJK ja täällä kamppari. Oikein hyvää joulua ja kiitos tästä. Kiitos. Kiitos.